No niin, oikein iltojen iltaa ja huhu, mikä olo nyt. Tuli semmonen hitto. Ehkä ei olisi pitänyt, mutta mä en nyt kaikki, mulla jäi tohon vielä, mutta kattokaas. Hitto, meikäsillä vähän lipsahti tähän iltaan. Lipsahti tähän roskista, jätetään vähän tonne suuntaan, niin voidaan näyttää teille kuinka vähän meikäsillä lipsahti pikkusen. Kattokaa. Vetäsin tommosen mällin karkkia äkkiä naamariin tossa, että lähtee. Tommonen kasa, keräsin tohon kasan karkkipapereita, että paljon mä vetäsin äkkiä naamariin. Tossa on 3 pussia, onks tossa 3 isoa pussia? Siinä on pikku namipusseja. Sitten on 3 isoa tällaista namipussia. Tämä säästää ainakin, tää on retro namipussi tämä. Täällä ei oo yhtään mustia. Noita mustia karkkeja, tuon noita punaisia, mustia täällä ei ole yhtään tässä napipussissa. Tää on vanha kuin taivas. Tossa on noi speksit, koska nää on vanhoja namipusseja. 2017 tullut myyntiin ja mennyt 2019 vanhaksi namipussi. Tää säästetään tämä retropussi. Täällä on muitakin pusseja vielä. 2. Siellä pitäisi olla siellä mustiakin olla tuolla namipussissa, noita mustia täpliä, mutta Tässä ramipussissa ei ole yhtään kuin punaisia. Se on retropussi toi. Tää on ihan samanlaiset pussit. Niitä on vielä jäljellä. 3 pussia. Kattokaa noita mustia. 4 pussia. 5 pussia. 6 pussia. 7 pussia. 7 pussia noita on sitten vielä. Sitten on 1 tommonen. Toinen tommonen. Sitten jäi tällaiset kolakarkit syömättä, mutta niitä ei syödä nytte. Ja sitten on 2 tällaista pussia vielä. Noi jäi syömättä vielä sitten. Sellaiset. Ja sitten on tällainen. Meikäläisen tulee kohta. Teenkö mä semmoisen mainoksen? Maalausmainoksen. Kuinka laitetaan väriä talon seinään. Olen Tikkurilla töissä. No ei vai. Tää on huikee lätsä. Tikkurilan lätsä. Hitto on huikee lätsä. Tikkurila. No ei meikäläinen siellä ole töissä, mutta voisin tehdä semmosen Tikkurila. Tai kun tommosen niin kuin mainoksen. Semmosen niin kuin, ei mainoksen, kuin videon, missä maalataan seiniä. Ja sitten mulla on semmoset valkoinen maalauspuku päällä. Ja sitten mulla on tämmönen hattu päässä. Ja sitten esittelen, kuinka se maali sinne seinään menee. Mutta ei siinä sen enempää. Nyt tommonen katsaus nyt tällä kertaa. Niin. Sellaista. Huhhuh. Oi, oi, oi. Olipahan karki. Juman kautta. Olipahan karki, perkule. Mutta ei se mitään. Näillä. Tästä iltaan kohti sitten. Huhhuh. Nyt kyllä turvottaa. Ehkä ei olisi pitänyt vetää karkkia noin uskomattomasti naamaan, mutta meikäläinen kun innostui syömään karkkia, niin innostui syömään karkkia. Mutta ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnoliin turvottaa.